kaikkea, tervetuloa uuden videon pariin. Ja te varmaan ihmettelette, että miksi mä nyt puhun ja että miltä mä kuulostan. Mutta mä päätin nyt tehdä näin, koska mä oon huomannut, että kauhean monessa ei tule kauheasti suosiota, jos mä en puhu. Joten no, nyt mä puhun joka seuraavassa videossa. Ja jos mä kuulostan oudolta tai jos mun puheesta ei oikein selvää, niin te voitte jättää kommenttia. Mutta tosiaan nyt me aloitetaan sillä, että me ostetaan jotain. Voisi olla semmonen firma, joka vaikka tekee jotain puuhommia. Aloitetaan ihan sillä, että yhtään pitkään kaikki videot, että mistä täältä sai tehtyä tuon firman. Ja varmaan mietitte kans, että vähän, että osaanko mä pelaa tätä, mutta no, kyllä mä jotainkin osaan, mutta ainakaan äkkiä jotain löydän, mutta niitä työvälineitä ei meillä niinku ihan kertsit työkoneessa, nyt tehdään ainakin jotain. No, katsotaan. Musta tuntuu, että joku tämmönen voisi olla hyvä tai sit jotain niinku tällaista. Ja jos mietitte, että mistä näitä saa näitä niin, kalustoa ja näitä mitä mulla on, niin mä olen vähän tähän peliin modeja, niin ei tarvii ihmetellä. Mä oon nyt katsonut tätä kalustoa. Tää voisi olla varmaan ihan hyvä, koska tässä on tää kouro ja selkeästi tämmönen koppi tuolla ja sitten tässä on niinku rekka ja noin. Tää on varmaan ihan hyvä, katsotaan semmonen hieno väri. Musta voisi olla ihan hyvä. Sitten renkaat on aina pakko romuttaa. Katsotaan sitten. Nää punainen on kyllä aika hieno. No tää voisi olla ihan hyvä. Sitten voisi ostaa se. Noin. Sitten katsotaan vähän. On se hieno. Nyt katsotaan meidän siellä tontia vähän. Tällaista. Mä oon sen huomannut, että täällä on ihan hyvän näköisiä tontteja. Mä voisin tässä kohtaa kattoo, jos tossa on niinku... Tässä on vähän tommoista paljon sitä maksaa. Mä voisin ostaa tämän. Ostetaan tää. Nyt lähdetään. Mä oon ihan nyt tämmönen koskevakäinen myy kattoo, että tätä first person lähetystä ei toinen sanan siitä, mistä oikeesti näkis. Mä kattoo se meidän tontti. Se pitäis olla vissiin tota tonttia, mikä tuossa meidän eessä on. Tuolta tulee auto. Nyt ei lähteä sinne päin. Tässä ehkä mä nyt meni kyllä vähän vinoon, mutta ihan sama. Se pitäis niinku tota tonttia tässä niinku meidän vasemmalla. Otetaan se tuosta etuauto ja käännetään sinne. Otetaan vielä sitä kartalta. Me ollaan sitten oikealla tontilla, ettei ole naapurilla. Otetaan. Joo, ollaan ihan hyvin pian sivussa. Katsotaan. Että missä oli. Siis me ollaan kyllä ihan päin pitkätoikkina, mutta katsotaankin vissiin vähän väärin. No, mulla saattaa kaikille vähän sitten tuolla. Tää kumminkin ehkä joskus saattaa tulla joku pro-tyyppi tässä pelissä ja kattoo, että niinku, että eihän toi osaa pelaa, mutta niinku kaikki on omalla tasolla. Tämä oli vissiin, mä oikein katoin. Joo, toi on meidän tonttia tossa oikealla. Toitais tähän näin. Tää on ihan hyvä varmaan. Sit voitais tuolta kaupasta vielä moottorisahoja. Mä jostain sen vielä muistin saada tuolta. Sit katsotaan joku hyvä. Tästä tämmönen stiili. Ostetaan semmonen. Voidaan näköinen näistä
päästään tänne syvempään metsään. Nää on tämmösiä rojupuita. Tää ei oo. Kaatu. Kaadan tästä pienen reitin, niin päästään tuonne niin oikeesti syvempään. Vähän isompia ja paksumpia puita. Kaadetaan tänne pari puuta. Siinä on nyt pari puuta ja sitten jotkut miettii varmaan, että miten nuo okset saa pois. Mutta on moottorisäädössä. Käydään läpi tällä. Oksasta vaan häviä oksat. Nyt oksat. Aivan oksia. Sitten katsotaan mä oon nyt ehkä vähän tämmönen amatööri, että mä menen tänne tien blokkaamaan tietä vähän, mutta ei se varmaan niin paljon haittaa. Otetaan tuosta loppupointa. Otetaan toivosta. Mä nyt saisin sen. Noniin. Teetään sitä viereen. No. Saataan tätä seuraava puu. Ja kun tähän väliin, kun mä näitä puita hakkaan sinään tähän rekan kyytiin tai lahana, niin mä pyydän teitä tilaamaan kanavan, koska mä vähän aloittelen kuten YouTubessa ja mä olen ehkä tavallaan vähän kateellinen mun kaverille, jolla on semmoista 21 tilaajaa ja mulla on vaan 8. Siksi tämän videon kohdassa on 8. Ja mä toivon, että tilaisitte kanavaa tästä videossa. Nimittäin se oikeasti motivoi. Oikeasti kun mulla on enemmän tilaajaa, niin se mulla on niinku kivempaa, kun selkeästi huomaa, että porukka tykkää näistä videoista, niin se on kivaa. Ja sitähän mä aina vaan havittelen näillä. Ja sitten varmaan mietitte, että yhtään niin lyhyitä videoita, niin syy on se, että mulla ei aina ole kuitenkaan varmaan eniten aikaa tehdä näitä videoita, niin joskus sattuu tulla vähän pidempää, joskus vähän lyhyempää, mutta suunnilleen on semmosia 13-15 minuuttia. Niin, tai jotain semmosia niinku, jos pisimmillään ehkä jotain 15 minuutin videoita tai jotain sellaisia. Ja varmaan siellä on silleen, että toi toinen tekee vähän pidempiä videoita. Mutta mä oon nyt vähän tämmönen muistio poikkeava, että mä en tee niin pitkiä videoita, paitsi kyllä jotkut suosittuvat, että tekee näitä lyhyempiäkin videoita, mutta pääosin mä teen näitä lyhyempiä. Ehkä mä tavallaan oon niinku pitkään halunnut aloittaa YouTuben. Mä en oikein vaan voinut. Mä en oo tavallaan viittinyt kysyä et voinko, mutta mä oon nyt lopulta siihen pääsin, että mä päätin kysyä ja mä oon saanut luvan tehdä ja luvan oon ylipäätään saanut tavallaan luvan aloittaa tän kanavan, mä kysyin luvan, että voinko tehdä tätä videota, tai en videota, vaan kanavan, ja sain luvan tuossa viikko sitten suunnilleen, ja aloitin tekemään näitä videoita, ja sitten nyt miksi mä en ole pitkän aikaa videota, ette varmaan mietin nytkin, niin syy on se, että mä en oo vaan yksinkertaisesti kerennyt kautta jaksanut. Mä on ollut, että minä en voi vaan nostaa tuolla, mutta ehkä on vähän semmonen niinku kiinnostaa näiden koneiden käyttö, niin on näitä käyttää. Aloitetaan hommiin. Tää on ihan eka duuni, mitä mä ajattelin tehdä. Tiedättekö, katsotaan muuta. Mä vihaan tätä koositteita, kun mä
suomalaiset katsotaan settingseen. Sehän kerkeä ajalla. Ja sehän on siis Halloween. Ja mä kuvaan tätä videota. Niin Halloween. Ja mä vaan tiedän, että kaikki mun kaverit, niin ne siellä katsotaan keppoissa ja siellä kaikkialla ympäri. No en nyt ehkä sano, että missä, mutta minkä. You maybe get the point. Tähän kiristyy. Tää on pikkusen ongelmalla tässä näiden puitten kanssa. Mitkä näitä pelaa. Oikein muisti kontrolli. Näitä koodia käytetään. Siinä tippuu. Mikään ihan pro, mä voin huomata. Vanhina tässä. Voisin näin pikatuttaan tästä laitella puutiin. Joka tarvittuu uurakoimessa kumminkaan saa käyttää. Varmaan olette huomanneet. Mutta käytetään sitä. Pistetään pois. Äänestössä. Katso missä kohtaa teleporttaa. Mutta koppihan menee kumminkin pilaan. Ja sinne teleporttaa. Mä varmaan mä voin kerää nää tähän kyytiin ja sitten lopetan videon tekemiseen, koska mä loppuun kupausaika. En voi siltä kertoa, koska mulle YouTube varmaan antaisi niin hyvät raket. Mutta kyllähän nää videot kuitenkin tarkistaa ensin, että mitä mä teen näissä. Mutta mä nyt teen silleen, miten mä teen nää videot. Ei se oikein muu auta. Noniin. Koska pikkuhiljaa menemään sinne kyytiin. Noniin. Siinä meikäläinen veistelemme puut. Laittaa liit. Sitten. Ihan tää näkee siitä. Ei hyvä ajaa, koska nää ei näin ihan kulkea. Te voitte kommentoida, että pitäisikö mun tonne niinku metsään tai jättää kun tehdä tonne metsään, tai esim. Mitään autotallia tai jotain sellaista. Että alkuun ainakin vähän kaadan puutia silleen. Mä en nyt ehkä heti tätä puuta myy, mutta mä voisin katsoa, mutta ehkä mä en myy tätä heti, mä kerään vähän lisää ja mä nyt ajelen tämän rekan tänne. Okei, varmaan. Laitetaan vaikka tähän. Voin nyt ehkä sitten vielä tuonne. Tää on vähän tämmöstä, kun mä en pitkään aikaan pelannut. Mä en oikein muista, kuinka pelataan, mutta kaikki sujuu ajallaan. Te varmaan mietitte, miksi mä oon koko ajan settänyt. Ette kyllä varmaan mieti. Ehkä mä en sitä sitä aiheeksi, mutta no. Tää on se vähän miksi tai mitä mä olin sanomassa oli se, että mä sanon aika lailla koko ajan no. Se vaan kuuluu mun puheeseen, että voitte tottua. Kyllä te varmaan joskus siihen totutte. Mutta tässä ekassa videossa me nyt saatiin näitä puita vähän kerättyä tähän jaostotonttia tänne. Kyllä sinne saatiin vähän tilaa. Ja no, tässä on tää, mihin me nyt tällä videolla päästään. Se olisi kuulkaas tyypit. Moi moi!